urheakampukseen tulee iso monilajien yli 14 000 neliöä käsittävä urheiluhalli. McLarenin lukion laajennus, mihin tulee hieno kouluravintola ja keittiö ja sitten asuinkerrostalo opiskeleville urheilijoille. Urheahalliin tulee yleisurheilutiloja, miesten ja naisten telinevoimistelua, rytminen joukkuevoimistelun tilat, kamppailulajit, judo ja paini ja sitten koripallolle kaksi hienoa tilaa. Ja sitten etenkin iso yleisharjoittelualue ja urheilulääkäriasema, testausasema, fysioterapia, kuntoutus ja sitten vähän toimistotiloja ja kokoustiloja. Tässä on ideana nimenomaan se, että ne asiat, mitä urheilija arjessaan tarvitsee, se urheilujuttu, opiskelu, asuminen, ruokailu, terveydenhuolto, nämä kaikki saataisiin keskitettyä samalle alueelle ilman, että urheilija tarvii hirveästi matkustaa. Pääkaupunkiseudulla matkustaminen vie kuitenkin arjessa paljon aikaa. No kyllähän tämä muuttaa koko suomalaista urheiluajatusta ihan valtavasti. Tällaisesta on puhuttu vuosikymmeniä ja tällaista on haluttu isoihin kaupunkeihin huippu-urheilun rakenteita. Ja nyt me ollaan sellaista toteuttamassa keskelle Suomen pääkaupunkia. Et mun mielestä tämä on kyllä ihan loistava juttu. Nyt rakennetaan ja reilu vuosi, eli tammikuussa 2021 otetaan koulu ja ravintola käyttöön. Kesällä 2021 urheiluhalli ja asuinkerrostalo. Eli kahden vuoden päästä on jo varmaan toivon mukaan täys tohina päällä.